ja jumituin sinne. Excel 80 striimaa nytten. Striimaa nyt. Se on ihan Seppo-tyyppi, kun se striimaa jotenkin Minecraftia, joka on ihan Minecraft. Mikään ei ole uutta. Säkin teit silloin Muxmanin kanssa jonkun semmosen random Minecraft-videosta, puhutte englantia ja sulla oli joku lasipaneeli sun vartalossa läpi ja sulla oli uuni päässä. Niin, minulla oli uuni päässäni. Ei ollut, sulla oli kyllä hirveen lasipaneeli sun vartalosta läpi, mutta ei siinä mitään. Jos on semmonen fanni, että se lasihomma oli on ihan semmonen vitun paska. Kakka. Sitten sä olit kirjoittanut Reikä. kirjan Golden jutusta. Golden Penis. Mistä sinä tiedät? Negeri. Mä olen talkka ja anonyymi. Mä tiedän sulta kaiken. Sun oikein nimi on Petteri. Niin. Mä tiedän sun oikein nimen. Mä muistan sen vielä. Mä muistan sun oikein nimen vieläkin. No. Se oli... Se alkoi B-llä. Se alkoi B-llä. Sen mä ainakin muistan. Se oli... Pertti. Se oli Benjamin Hanslette. Eikö se ollut Hanslette? Etunimen mä kyllä tiedän, se oli Benjamin, mutta sun sukunimen mä en tiedä. Mä en muista sitä. Se oli Hanslette, ihan varmana oli. Ei oo. Mikä se sun sukunimi oli? Kerro se sun sukunimi, mikä se oli?